Jurvan Botniaring toimikauden kolmannen FinRX-tapahtuman näyttämönä. Tervetuloa mukaan! Crosskart-kisat olivat jälleen vertaansa vailla. Kaikissa luokissa kisa oli tiukkaa ja pisteistä ajettiin tosissaan, osa enemmän ja osa vähemmän. Kesän kaksi aiempaa kisaa on ajettu Vilppulassa ja Kauhajoella, ja niissä molemmissa on ykköspaikalla kaikissa luokissa ollut mukavasti vaihtelua. Miniluokka oli jälleen vahvasti edustettuna, ja miksipä ei. Ei juurikaan hauskempaa moottoriurheilumuotoa osaa pikkuihmisille kuvitella kuin juuri tämä. Saa ajaa kovaa, opetella ilman paineita kisojen metkuja sekä viettää varikolla aikaa tosi kivojen kavereiden kanssa. Miniluokka ajaa lähtönsä aivan samalla tavalla kuin isommatkin luokat, vaikka sen kummemmin tuloksista ei ajeta. Tässä minien vauhtia alkueristä. Mukana menossa Essi Suono, Joel Kalliomäki, Peppi Keskikorsu, Max Mikkonen, Kasperi Ahonen, Alex Anttila, Justus Häkkinen ja Minea Perämäki. Luokassa 85 kuutiota kahden kesäkisan jälkeen pistejohdossa Jurvaan ilmaantui kaksi kuljettajaa. Ilari Sääskilahti sekä Joona Ojala tasapistein. Me kävimme Ojalan juttusilla. Joona Ojala, 85 luokan pisteissä sä oot jaetulla kärkipaikalla Sääskilahden Ilarin kanssa ja Jurvan kisa on edessä, niin mitkäs on mietteet tästä päivästä? Hyvän. Mites meinaat tänään ajaa? Voittoa tietysti tavoitellaan, mutta mitkä olisi ne lääkkeet siihen voittoon tänään? En tiedä. Nyt pisteitä pitäisi saada enemmän kuin Ilari, niin pääsisi yksin siihen kärkipaikalle. Kävit tuossa vähän harjoittelemassa jo, niin miltäs rata tuntuu? Vaikealta. Ai, mikäs siinä on vaikea? Mä en oikein käynyt täältä. Okei, no mutta ainakin ulospäin näytti ihan hyvältä se sun meno. Kiitos. Ei mitään, tsemppiä päivää. Kiitos. Alkueristä lähdettiin heti hakemaan maksimituloksia. Ensimmäisestä sen otti Jarno Leskinen sekä Miko Vähälummukka. Toisissa alkuerissä voitot napsahtivat Ilari Sääskilahdelle ja Lauri Haloselle, ja kolmansiin alkueriin vaihdettiin jälleen voittajien nimet. Nyt vuoroon taas Leskinen ja Vähälummukka. Eli mukavasti hajontaa. A-finaalin paalulle rutisti Miko Vähälummukka ja kakkosruutuun Jarno Leskinen. Näistä kaikista edellä mainituista luokista, mineistä ja 85 kuutioisista on nousemassa tulevaisuudessa kovia kilpailijoita isompiin luokkiin. Ensi kaudelle FinRX-tapahtumiin tulee erittäin mielenkiintoinen luokka nuorisolle, sekä pojille että tytöille, nimittäin Extreme Junior. Mistä sitten on kyse, selviää seuraavaksi. Frasse Alm, kausi 2019 tuo FinRX-tapahtumiin vähän uutta, ja se uusi näkyy tuossa. Se on Extreme Junior-auto. Kerro siitä vähän lisää. Joo, eli kyseessä on ihan tämmöinen täysverinen Extreme-auto, johon asennetaan 600 kuutioinen moottoripyörän moottori ja sitten iskuvaimentimet on yksitie säätöiset. Rengastus on hiukan kovempi, eli vähän liukkaampi ja kestävämpi käytössä. Ja moottori rajoitetaan 9000 kierroksia. Ja kun kyseessä on Extreme Junior, niin se tarkoittaa, että sillä voi juniori-ikäiset ajaa, eli ikähaarukka on mikä? Eli kun täyttää 12 vuotta aina 16 ikävuoteen asti, niin silloin saa ajaa kyseisessä luokassa. Ja sen jälkeen taas, kun on täyttänyt sen 16, niin otetaan rajoittimet pois ja siirrytään isoon luokkaan suoraan. Niin, no spekuloidaan vielä siitä, että silloin jos tuo 600-kuutioinen on täysitehoinen, rajoittamaton versus 7,5-kas Extreme-auto niin, ja 20 kiloa on painoeroa, niin. Minkälaiset ne erot sitten voisi olla? No, suurimmat erot tulee jarrutuksissa. Jarrumatka on nyt jo entisestään lyhyt, niin se lyhenee entisestään. Ja silloin kun ajetaan ison luokan Extreme-autolla, niin ajetaan pitävämmällä pyörällä, niin se jarrutusmatka on niin minimaalinen, että siellä voittaa todella paljon. Plus tietysti kun keveyttä puhutaan, niin vaikka on vähän vähemmän tehoa 600 kuutioisessa, niin kun on painoa vähemmän, niin se kiihtyvyys on samaa kuin 7,5-kalla. Me jäädään odottaa innolla kautta 2019, 18 kauttakin on vielä pari kisaa jäljellä tämän Jurvan jälkeen, mutta odotellaan ensi vuotta ja toivotaan, että saadaan paljon Extreme-junnuja viivalle. Ihan varmasti kyseessä on luokka, josta tulevaisuudessa moni nuori hakee vauhtia isompiin luokkiin. Luokassa 125 kuutiota kärsittiin jälleen hieman osallistujapulaa.
Toivottavasti moni odottelee juuri tuon Junior Extreme-luokan alkua, eikä siksi ole piikkeihin lähtenyt mukaan. Mukaan sen sijaan oli lähtenyt pisteykkönen Aatu Matikainen. Matikaisen jutut on huomattavasti vaisummat kuin tekeminen radalla. Aatu Matikainen, Jurvan kisa edessä ja 125-kuutioisten luokan kärkipaikka hallussa. Mitkä sun fiilikset tähän päivään? No ihan hyvässä. Treenit kävit jo tuossa ajamassa, niin miltäs rata vaikuttaa? Vähän turhan pitkältä. Meinaaks niinku ruveta väsyttää vai tuleeks liian kuuma vai mikä on? Ei se oikein oo vaan ihan hirveen kivaa. Eli siis voidaan vetää johtopäätös, että et tykkää kauheasti tästä Jurvan radasta? No. Okei, no tänään tavoitteena vain ja ainoastaan voitto, niin mitkäs on siihen niin kun tämän päivän myrkyt? Ajaa kaasu pohjassa koko ajan. Kai se sitten tulee. Auto on kunnossa? Joo. Ei ole tehty mitään muutoksia? No ei mä nyt oikeastaan ole. Olipa mukaan saatu yksi ensikertalainenkin, elämänsä ensimmäistä kisaa ajava nuori mies. Uusia kuskeja, 125 luokkaa, Miio Nurminen, eka kisaa täällä Jurvassa. Eka treenit on ajettu, niin miltäs latu maistuu? No ihan hyvältä. Ihan hyvältä. No siis jännittää tietenkin ennen noita kisoja. Niin, sä et ole täällä montaa kierrosta vielä kerinnyt ajamaan, niin miltäs tuo rata vaikuttaa? Ihan hyvältä. Tuossa oli kaksi ensimmäistä kierrosta. Tuntui vaan toi auto vaikealta kääntää asfaltilla, mut soralla se tuntui ihan hyvältä sitten. No mites nyt sitten, kun on tuossa vähän alkuerää ja muuta edessä, niin milläs taktiikalla sä meinaat tänään lähteä? No mä yritän saada autoa ehjänä maaliin. Se on tavoite. Okei, katsotaan mitä käy. Tsemppii päivää. Kiitos. Alkuerät menivät kaikki Matikaisen menoa ihastellessa. Kolme ajettua erää ja kolme voittoa. Jimi Ojala ajoi alkueristä kaksi kakkossijaa ja yhden kolmossijan Rustan Mamedovin viedessä kerran kakkospaikan. Ekakertalainen Miia Nurminenkin pääsi heti tulosten makuun ollen kerran alkuerän kolmas. Extreme-luokassa piste ykkönen kahden kisan jälkeen oli Jami Kalliomäki. Mutta Kalliomäki lähti Kanadaan ajamaan rallycrossia, joten tämä kisa jäi välistä pois. Muuten kilpailijoita oli mukavasti paikalla ja se tiesi kovaa kamppailua pisteistä. Muutama uusi nimi oli ilmoittautunut kivikovaan porukkaan mukaan. Jarkko Aronen ja Valtteri Koski. Valtteri Koski on toki lajia seuranneelle tuttu nimi, nyt vain aukesi tallipaikka loppuihin kesän kisoihin Pasi Hanhivuoman ikävän loukkaantumisen myötä. Kosken Valtteri, Extreme-luokkaa loppukaudeksi haastajaksi tonne kisoihin pyörimään ja et varmaan jää ihan sinne takajoukkoihin pyörimään, mikäli vanhat merkit paikkansa pitää. No en mä tiedä, täytyy katsoa ja ajaa kisa kerrallaan eikä oteta mitään suurempia tavoitteita. Ei ole hirveästi ajettu testiä tai mitään, vähän niin kuin tälleen koittamisen kannalta lähdetään tähän. Niin, mun mielestä Hanhivuoman Pasilta mukavasti tehty, että häneltä meni itseltä käsi rikki ja en nyt sitten tiedä antoiko auto vai mikä se kuvio on, mutta kuitenkin saat Pasin autolla loppukauden ajaa, niin eikö se ole ihan mukava homma? No on se mukava homma, eiköhän me johonkin yhteisymmärrykseen Pasin kanssa päästä tästä. Niin, mites kyllä sulla aina joku tavoite on, kyllä mä sen tiedän. Sano vaan ääneen, että mikä se on se. Tässä on nyt montas kisaa, meillä on kolme vai neljä kisaa jäljellä? Kolme kisaa jäljellä, en mä tiedä, täytyy No jos finaali on ainakin nyt tässä ekas kisassa tavoitteen vaan, ei ole mitään sen kummallisempia. Onks isä Petron kanssa käyty mitään neuvonpitoa, että jos tulee kärkikamppailu, niin onks tallimääräyksiä jo jaettu? Ei ole mitään puhuttu ainakaan vielä. Niin, että parhaimmillaan sitten, kun sinä kilkkaat hänet ulos tai hän sinut, niin sitten siinä on perhesuhteet kunnossa. Juuri näin. Ei mitään, tsemppiä päivää. Kiitoksia. Ja kiitos Hanhivuoman Pasille tästä mahdollisuudesta. Ensimmäisistä alkueristä voitot ajoivat Frasse Alm, Petro Koski sekä mainetta ja kunniaa vuosien saatossa eri lajeissa niittänyt Petri Ylinen. Hyvään, ellei erinomaiseen vauhtiin pääsivät myös nimet Lehtimäki, Kalliomäki ja Puolitaiva. Toiset alkuerät menivät samoille nimille, mutta seuraavilla sijoilla oli hajontaa enemmän.
Kolmannet ja viimeiset alkuerät toivat jo enemmän erävoittajia. Isä Petro survoi puhtaalla ajolla A-finaalin paalulle, mutta muut eivät kolmea erävoittoa ajaneet, sillä Jimi Kalliomäki ja Valtteri Koski raapivat voiton mieheen alkueristä. Suoraan A-finaaliin siis Petro Koski, Frasse Alm, insinööri Ylinen, Jimi Kalliomäki, veli-Matti Koskinen, Joni Puolitaival sekä Joni Leskinen. Ja vuoroon päivän odotetuimmat lähdöt crosskarttien osalta, eli finaalilähdöt. Ja mineistä aloitetaan. Sieltä viivalta löytyy Essi Suono, Joel Kalliomäki, Peppi Keskikorsu, Max Mikkonen, Kasperi Ahonen, Alex Anttila, Justus Häkkinen ja Minea Perämäki. Nyt ollaan jo liikkeellä ja kuten aina, niin mineissä ei sen kummemmin ajeta kilpaa, mutta aina kun radalla ollaan, niin jo nämä nuoret ihmisalut, totta kai. Se pieni kilpailija sieltä kypärän sisältä löytyy, vaikka mistään ei sen kummemmin ajeta. Kalliomäen vauhtisuku on saamassa hyvää jälkikasvua, nimittäin Joel Kalliomäki mielestäni ihan ensimmäistä kertaa tai ensimmäisiä kertoja tässä näin mukana miniluokan autolla. Ja kyllä Joelin vauhti mineissä jo on sellaista, että isompia Kalliomäkiä seurataan tiukasti heidän jalanjälkiään. Erittäin merkille pantavaa miniluokan osalta on myöskin se, että nuoria neitikuljettajia on saatu mukavasti mukaan ja täällä Jurvan osakilpailussakin kolme neitiä on miniluokassa viivalla. Essi Suono, Peppi Keskikorsu ja Minea Perämäki, joten se tietää pojille kiirettä tulevaisuudessa, kun nämä nuoret neidit vielä vauhtia vähän ruuvaavat lisää ylöspäin, niin siinä joutuu pikkumiehet menemään kovaa jatkossa. Verrattain hauskan näköistä, kun seurataan tässä Joel Kalliomäen menoa, niin kauempaa katsottuna näyttäisi siltä, että autossa on pelkkä kypärä. Kuljettaja puuttuu kokonaan, sen verran pieniä on nämä ihmiset, että monestakaan ei juuri muuta näy kuin tuo hieman isokokoinen kypärä tuolta auton turvahäkin sisältä. Joel Kalliomäki tulee oman lisälenkkinsä kiertämään ja siitä jälleen uudelle kierrokselle. Justus Häkkinen numerolla 86 tekee omaa hienoa suoritusta miniluokan finaalissa. Ruutulippu liehuu sen merkiksi, että minien finaali on päättynyt ja kaikki finaalin kuljettajat upeasti ruutulipulle asti tulivat. Maalin tulijat siis Joel Kalliomäki, Peppi Keskikorsu, Essi Suono, Max Mikkonen, Kasperi Ahonen, Alex Anttila, Justus Häkkinen ja Minea Perämäki. Mennään luokkaan 85 kuutiota ja A-finaaliin. Viivalta löytyy Jarno Leskinen, Niko Vähälummukka, Ilari Sääskilahti, Lauri Halonen, Joona Ojala, Pinja Keskikorsu, Aleksi Suono ja Tinka Perämäki. Ja kärkipaikan ensimmäiseen mutkaan nappaa Niko Vähälummukka. Oranssi vihreällä autolla kakkospaikalle, Ilari Sääskilahti kolmospaikalle, Lauri Halonen ja sitten neljänneksi tässä vaiheessa Jarno Leskinen. Niko Vähälummukka on saanut pienen kaulan repäistyä Ilari Sääskilahteen nähden. Sääskilahti kakkospaikalla ja kolmospaikalle on noussut jo siihen Jarno Leskinen. Lauri Halonen tippunut neljänneksi. Ja Niko Vähälummukka vetää edelleen tuota neljän auton letkaa. Sääskilahti toinen, Leskinen kolmas menee saman tien lisälenkille ja Lauri Halonen nousee Leskisen edelle kolmanneksi sillä välin, kun Leskinen käy tuon lisälenkin kiepauttamassa ja Joona Ojala omaa kisansa eteenpäin siinä niin. Nyt on Sääskilahti ehkä saanut tuon Vähälummukan pienen kaulan ajettua hieman kiinni.
Kärkikaksikko jatkaa. Radalla ei lisälenkille kumpikaan. Ja Lauri Halonen tulee tekemään oman lisälenkin ja sillä välin Jarno Leskinen livahtaa takaisin kolmospaikalle. Siinä Pinja Keskikorsu numerolla 87. Ja jälleen kärkiparin taisteluun mukaan. Kolmospaikalla nyt Jarno Leskinen. Ja Leskinen on kyllä repäissyt heti eroa Lauri Haloseen, kun Halosen lisälenkin aikana ohi pääsi. Tässä nähdään. Nyt on Sääskilahti jo ihan Vähälummukan takarenkaissa kiinni. Ja näin kyllä. Miko Vähälummukka kääntää lisälenkille ja Ilari Sääskilahti nousee ykköspaikalle. Samoin sieltä lipsahtaa Jarno Leskinen, Miko Vähälummukasta ohi, kakkospaikalle. Näin vaihtuu kärkimies. Sääskilahti johtaa, Leskinen toisena ja Vähälummukka kolmas. Lauri Halonen sijalla 4. Ilari Sääskilahti tulee kärkipaikalla tässä. Kakkospaikalla Jarno Leskinen, Sääskilahdella lisälenkki kiertämättä. Nyt hän sinne menee ja näin Jarno Leskinen tulee ruutulipulle ykkösenä. Jarno Leskinen voittaa, Miko Vähälummukka toinen, Ilari Sääskilahti kolmas, Lauri Halonen 4. Sitten viidenneksi tulee Joona Ojala. Näin ruutulipulle ja loppuletka sieltä sitten Pinja Keskikorsu, Aleksi Suono ja tästä numerolla 86 Tinka Perämäki maaliin. 85. päivän voittaja Jarno Leskinen. Hieno päivä, eikö niin? Joo. Heti alkuerästä pari voittoa ja kakkospaikalta sitten finaaliin lähtö. Niin, siinä oli kovaa kisaa Vähälummukan Mikon kanssa ja sä olit nopeampi, niin varmaan naurattaa kuin risaa nakki. No en mä tiedä. Siis aika tiukkaa oli, mutta voitto sieltä tänään tuli. Onneksi olkoon. Kiitos. Piikkiluokka viivalla eli 125 kuutioiset ja Aatu Matikainen paalupaikalta finaali Jimi Ojala, Rustam Mamedov ja Miio Nurminen. Muut lähtijät ja kukapa muukaan kuin Aatu Matikainen kärkipaikalle. Jimi Ojala kakkospaikalle, Rustam Mamedov kolmanneksi ja Miio Nurminen elämänsä ensimmäistä kilpailua ajava Nurminen nelospaikalle tässä vaiheessa. Aatu Matikaisen johdolla tullaan ja Jimi Ojala kakkospaikalla, Rustam Mamedov kolmantena. Matikainen tulee tässä ja niin vain pystyy Rustam Mamedov Jimi Ojalasta ohi menemään. Matikainen on kasvattanut jo reilun johdon ja Rustam Mamedov yrittää tuota matkaa kiinni ajaa. Olisi mielenkiintoista nähdä Rustam Mamedov jollakin toisella tämän luokan autolla jossain kisassa liikenteessä. Nimittäin Mamedovin oma auto verrattain paljon kärsii tekniikkamurheista ja noin ulospäin silmällä näyttää, että se ei muutenkaan ole ihan viimeisessä iskussa ja nopea kuljettaja Mamedov kyllä on. Eli mikäli saataisiin Mamedoville kunnon kalusto, niin saataisiin Aatu Matikaiselle vähän haastajaa sinne radalle. Jimi Ojala tällä hetkellä siellä 3 ja Mamedov siinä kakkospaikalla edessä on repäissyt pienen eron Jimi Ojalaa, joten aika lailla kärkisijat ovat vakiintuneet tässä vaiheessa kilpailua. Mutta kuten tuossa aiemmin totesin, niin Mamedov kärsii usein vähän tekniikkamurheista ja niin täällä Botnian ringinkin A-finaalissa Mamedovin matka keskeytyy kakkospaikalta tekniikkamurheisiin ja automatikaiseen se ei toki vaikuta mitään. Hän menee kärjessä ja ykköspaikalla kohti voittoa, mutta kakkospaikalle nousee hienosti Jimi Ojala ja Miia Nurminen ottaa itselleen avauskilpailussaan muuten heti palkintopallisijoitukseen eli podiumpaikan kolmossia Miia Nurmiselle. Ei ollenkaan huono ensimmäinen kilpailu. Piikkiä päivän voittaja Aatu Matikainen, sehän meni niin kuin aamulla sovittiin. Niin. Oliks yhtään mitään hässäkkää päivän aikana? Ei oikeesti. Onneksi olkoon. Kiitos.
Extreme-luokan B-finaali vuoroon ja viivalta löytyy seuraavat nimet: Juri Ekman, Timo Laapotti, Timo Lehtonen, Pekka Salmi, Juha Mäensivu, Jarkko Aronen, Valtteri Koski, Vili Vehmaa ja Marika Lehtimäki. Ja liikkeellä ollaan. Siinä tulee punaisella autolla Juri Ekman kärkipaikalla ja Timo Lehtonen mielestäni on kakkospaikalla. Valtteri Koski kolmanneksi ja Timo Laapotti taitaa mennä lisälenkille. Ja ihan siellä pikkaisen kamerassa näkyy, että Valtteri Koski siellä menee leveätä linjaa ja yrittää itselleen tuota A-finaalipaikkaa ajaa. Kaksi parasta tästä B-finaalista A-finaaliin nousee ja tällä hetkellä nousijat olisi ainakin Juri Ekman, joka kärkipaikalla ajelee, ja Valtteri Koskella on kyllä hirvittävä yritys päästä sinne A-finaaliin isä Petron seuraksi. Marika Lehtimäki on vertynyt myöskin hyvää vauhtiin. Pekka Salmi tulee tässä ajamaan lisälenkin omalta osaltaan alta pois. Ja Vili Vehmaa taitaa luikahtaa siihen edelle numerolla 117. Timo Lehtonen kakkospaikalla. Ja Timo Laapotti on kolmantena numero 34 tässä näin. Juri Ekmanin johdolla B-finaalia mennään ja vieläkö siinä kakkospaikalla, kyllä Timo Lehtonen. Ja tiukasti häntä jahtaa Timo Laapotti ihan tuossa Lehtosen auton takaosassa kiinni ja nyt jättää vähän Laapotti tilaa sitten Lehtosen siinä. Marika Lehtimäen hieno B-finaali päättyy pieneen kolariin Valtteri Kosken kanssa. Valtteri Koski spinnaa tuolla pitkässä oikeassa hiekkamutkassa ja siitä täräyttää sitten Marika Lehtimäen autoa ja Lehtimäen auto jää siihen. Koski pääsee vielä B-finaalissa eteenpäin, mutta on auttamattomasti kyllä A-finaalipaikasta ulkona. Juri Ekman tulee lisälenkille kärkipaikalta ja Timo Laapotti tulee ja vie B-finaali. Juri Ekman toinen ja Timo Lehtonen kolmas, eli A-finaaliin nousijat Timo Laapotti ja Juri Ekman. Timo Lehtonen jättää lisälenkin käymisen viimeiselle kierrokselle ja tarkoittaa sitä, että niukin naukin jää Lehtonen A-finaalin ulkopuolelle. Extremien A-finaalivuoroa ja viivalta löytyy Gunnar Alm, Petri Ylinen, Petro Koski, Joni Leskinen, Veli-Matti Koskinen, Joni Puolitaival, Juri Ekman, Timo Laapotti ja Jimi Kalliomäki. Ja kuka kärkipaikan ensimmäisestä mutkasta ulos tultaessa ottaa? No, sehän on Frasse Alm. Kakkospaikalle menee Petro Koski ja kolmanneksi mielestäni Petri Ylinen. Muutama herra sieltä kurvaa lisälenkin heti pois. Frasse Alm vetää joukkoa ja Petro Koski pyörii siellä kakkospaikalla yrittää löytää Almista ohituspaikkaa, mutta eipä sitä vaan millään löydy. Alm menee kärjessä vähän muutaman auton mitan päässä karussa Petroon nähden ja kovaa saa Frasse mennä, jos mielii Petron tässä A-finaalissa voittaa. Koski pyörii ihan siellä Almin auton peräpään huudeilla ja tuntumassa ja koittaa kurkkia ja painostaa Frassea pieneen virheeseen, mutta vielä ainakaan sitä pientä virhettä ei Frasse ole tehnyt. Insinööri Ylinen on kolmospaikalla siinä tukevasti, vähän on kärkikaksikko mennyt karkuun ja takaakaan ei kukaan juurikaan uhkaa, mutta Koski uhkailee kyllä Almia oikein tosissaan. Tässä nähdään hyvin, kuinka lähellä Petro Koski Almin takaluukussa pyörii ja Frasse katselee peileihin ja totesi kisan jälkeen, että hän näki vain isä Petron silmämunat peileistä, sen verran lähellä Petro välillä oli. Ja tarkasti ajaa Frasse Alm, pitää pyörän ihan tuossa sisälinjalla ja pelkää, että miten tässä hommassa käy. Petro Koski tulee lisälenkille ja kiertää sen alta pois. Nyt sitten jäätävä takaa jo. Frasse Alm saa muutama auton mitan etumatkaa tuon lisälenkin aikana ja näin sitten isä Petro koittaa hampaa tirvessä puristaa jälleen eron umpeen ja vielä
päästä vaikkapa Almista ohi, mutta niin vain sortuu Petro Koski pieneen virheeseen. Ajaa nimittäin tuolla soraosuudella hieman ulos, ihan oma moka, ja insinööri Ylinen tulee ja kuittaa itselleen kakkossian. Ja Frasse Alm on kyllä nyt jo niin reilussa johdossa, että ainoastaan tekniikkaongelmat tai oma virhe voi tuo voiton viedä. Tässä kakkospaikalla Petri Ylinen ja hänen takanaan Joni Leskinen ahdistelee Ylistä kakkospaikalla. Frasse Alm ei kisan aikana tiennyt, kuinka kaukana siellä takana olijat ovat. Hän ei peileistä oikein nähnyt ja piti siksi lapun lattiassa koko A-finaalin ajan, vaikka enää hirveä kiire ei olisi ollutkaan. Ylinen kakkospaikalla ja nyt on Petro Koski nostanut itsensä jälleen kolmanneksi. Frasse Alm tyylittelee tässä numerolla 4 A-finaalin ylivoimaisessa johdossa, Petri Ylinen kakkosena ja Petro Koski kolmantena. Lisälenkki vielä Frassen osalta alta pois ja kiireen vilkkaan sieltä ruutulipulle näin. Alm päivän voittaja, Petri Ylinen toinen, Petro Koski kolmas, Joni Leskinen neljäs, Veli-Matti Koskinen viides, Joni Puolitaiva kuudes, Juri Ekman seitsemäs, Timo Laapotti kahdeksas ja Jimi Kalliomäki yhdeksäs. Ja Extremien päivän ylivoimainen ykkönen teemalla sedät jaksaa heilua. Frasse Alm, kerro omat kommentit päivästä. Ihan ok lähtee ja Petros tohi ja pölys on vaikea ajaa perässä. Sitten kun mä näin sen Petron silmämunat koko ajan siellä taustapeilissä, niin mä ajattelin, että pakko yrittää lisää. Ja sitten ne taisteli siellä Ylisen kanssa keskenään, niin mä luulen, että se on se. Ei siinä muuta. Ei mitään, erittäin hieno päivä, onneksi olkoon. Kiitos paljon. Botnia-ringille ajettiin kovat kapinat, joissa viihdettä ja jännitystä oli tarjolla enemmän kuin tarpeeksi. Seuraavan kerran ollaan 8.9. Nokialla ja sinne sinunkin pitää tulla paikan päälle. Kiitos seurasta.